Kadyk. Ja hieno kilpailu teille. 1, 2, ratsansa! Hyvä FG! Ja kyllä siinä tanner tönisee, kun tällaiset hevoset pääsetään matkaan. Siellä on 4 tällaista kirjavaa hevosta. Aika mielenkiintoista. Kuka kaataa ensimmäisenä? Se on 1. Järjestys on 1, 4, 3, 6. Eli 1 Isabel, 4 Fortune, 3 Henk, 6 FG van de Kadyk. Ja kakkoseksi nyt taistelee siellä 4, numero 4 Fortune, 3 Henk, 2 EMT ja 6 FG van de Kadyk. Ja 5 Dole.